Vihdosta viimein se päivitys on tullut, mitä me ollaan odotettu. 2,5 vuotta. Monet pelaajat lopetti tämän pelin yhtenä syynä se, että tämä PvP puuttu. Vihdosta viimein PvP on tullut peliin. Elikkä meiltä löytyy nyt 3 erilaista liigaa. Great League, Ultra League, Master League. Great Leagueassa pystyt pelailemaan alle 1500 CP:sillä monneilla. Ja Ultra Leagueassa alle 2500 CP:sillä monneilla. Ja Master Leagueassa sitten ei ole mitään limittiä tolle CP:lle. Sä saat käyttää ihan mitä sä itse haluat. Tosiaan pystyt jokaiseen liigaan nyt sitten tehdä erikseen oman partin ja valita sitten niihin 3 Pokemonia, millä sä pelailet sitten muita pelaajia vastaan. Ja mä voisin ehkä tehdä jotkut nopeet, jos mut sattuu löytyy jotain hyviä monneja. Katsotaan, antaako tää suoraan alle 1500. Okei, mä valitsen ehdottomasti tää Flygonin ensimmäiseksi. Lapras ja Inferneppi vois olla kova. Mä voisin ottaa ton, sen jälkeen ton ja ton. Siinä olisi mun 3 Pokemonia tähän liigaan. Valitaan Ultraliigaan sitten. Jos ottaa Vaporeoni tänne. Alakazami ja Dragonite. Tuohon Mestariliigaan mä en vielä tee partia. Mä haluan sitten poweruppaa mun monnit, mitä mä valitsen siihen. Näillä muilla ei ole vielä ihan niin kauheasti väliä sitten. Ja me voitais mennä testailemaan noita harjoitusmatseja. Noi treenibattlet te tosiaan löydät täältä, kun te avaatte tän nearby-listan, missä näkyy nää Pokemonit. Klikkaatte täältä ylhäältä battle. Ja täältä löytyy sitten Blanche, Candela ja Sparkki. Ja mä oon yhden kerran kokeillut Candelaa vastaan, niin mä oon, että mä kokeilen Sparkkiä vastaan nyt, koska mä haluan nähdä, että käyttääks nää niinku eri monneja sitten. Ja kokeillaan tuota Kreatlea, kun mennään tuolla mun partilla. Ja tää on valinnut Magnemitein. Ja täältä nyt sitten löytyy tommonen shieldi ja sit sulla on tota ulti. Mä en tiedä, tekeekö toi enemmän damaa, kun sä täppäät tota ultia sitten. Tuossa on vähän aikaa sun hakkaa tota. Ja me säästetään toi ulti seuraavaa vastaan. Ja ensimmäinen monni saatu alas ja se ei ole tehnyt mitään vahinkoa vielä meihin. Nyt tuli Mariippi. Aika jäätävää settiä. Nämähän on jotain ihan surkeita monneja, mitä tää meidän vastustaja käyttää. Elikkä tää tulee olemaan tosi helppo. Ja sit nähdään, että mitä me saadaan bonuksena tästä nyt, kun me saadaan tää voitto tästä ihan kohta alta pois. Saadaanko dustia vai jotain muuta? Dustibonus on ainakin ihan kiva. Ja viimeisenä täällä on Pikachu. Ja täällä oli tosiaan sähkötyypin Pokemoneen, kuten Sparkilla kuuluukin. Sen mä halusin nähdä just. Et meneekö se näin? Ja sieltä kätsättiin tokavoitto. Ja nyt me aletaan saamaan tätä trainer-merkkiä sitten kerääntymään. Nimittäin toi on ollut joskus monta vuotta sitten toi trainer-merkki Back in the Days pelissä. Ja se on koko ajan pysynyt pelissä, mutta sä et ole pystynyt saamaan sitä. Mutta ihan hyvä, että nyt saa sitten tuonkin merkin jossain vaiheessa kultaiseksi. Me ei saatu mitään bonusta toista, kun me voitettiin. Että saakohan kerran päivässä vaan bonuksen vai mitenkä. Tässä olisi nyt tarkoitus lähteä Jennin kanssa kokeilemaan Great League, ihan ensimmäinen battle PvP:ssä koskaan. Oh, toivottavasti mä hävin Jennille heti. Ja tässä on tää mun parti. Toivon, että Jenni on nähnyt, että mitä mä oon valinnut tähän, koska sit se osaa ottaa se ehkä jotkut, mitkä on hyvin näitä vastaan. Mä käytän tätä. Niin, sieltä pärähtää pallot esiin. Mulla on Flygoni, Jennillä on Zapdos. Mua vastassa. Aika paha. Kumpi vietää? Mä toivon, että mä en häviä, mutta tässä voi ihan hyvin käydä sillain, että mä häviän. Se on sit nolo, jos mä häviin mun ekan battlen. Jenni on käyttänyt siellä kilpeä, kun mä käytin ultini tuossa. Sulla ei enää yksi kilpi sitten jäljellä. Mä en ole käyttänyt yhtään kilpeä. Saattiin hyvin damakee sieltä pois. Tää vaikuttaa hyvältä, tää Dragon Claw nytte. Mitäs nyt tapahtuu? Kuoleeko Zapdos? Zapdos menee läjään. Aika helppo oli toi Zapdos näköjään tälle. Seuraava on Lapras. Yllättäen. Se kuulee, että mä käytin Laprasta jossain, niin se otti heti sen, kun se oli aika hyvä.
ja sieltä tulee heti kilpeä mua vastaan. Ja mulla on tää Dragon Glow, niin tässä ei kauaa mene, kun mä pääsen tykittää sitä uudestaan. Tää onkin helppoa poimintaa. Katsotaan saaks Jenni mut Flygoni alas vaiko ei. Tähän vaikuttaa siltä, että tää menis hyvin. Et sä sanoo ultii kertaakaan mukaan. Mä saan niin nopeasti tän ultii, ettei Jenni kerkeä tehdä mitään. Se on suojautunut 2 kertaa ja se ei oo saanut vielä ollenkaan. Onko sulla joku hydropumppi sillä vai mikä sulla on sillä iskuna? Sillä on hydropumppi iskuna, mutta ei kerännyt saada sitä läpi. Tää Flygoni, tää on aika hyvä tähän liigaan, koska tällä on nopea toi ensimmäinen isku. Sieltä tulee taas jälleen kerran Zapdos. Voitanko mä nyt tän silleen, että Jenni ei saa yhtään Pokemonia multa alas. Siis mä pääsen vaan spämmimään tätä mun ultia koko ajan ja Jennin Zapdokset menee ketoon. Tosta noin vaan, sormiin napsauttamalla melkein. Pitää varmaan ottaa revanssi sit vielä. Video, Jenni saa sitten kokeilla vähän enemmän tosi toimissa tätä. Tää vaikuttaa ihan mukavalta tää PvP-systeemi. Vaikka olin vähän pettynyt, ettei tullut semmoista internetin välityksellä toimivaa, että sä voisit ihan ketä vaan randomia vastaan pelaa. Me saatiin Dusty ja Sinnohstone, kun me voitettiin tää. Ja ensimmäinen voitto pärähti sieltä mitalliin. Tässä on tää merkki, mikä me äsken saatiin. 5 voitosta saa pronssipätken, 50 voitosta hopeen ja sitten 200 kultasen. Tuosta äskeisestä fightista vielä sen verran, että siinä ehkä oli joku pieni pugintynkä. Mä veikkaan, että on aika puginen vielä. Nimittäin Jenni ei päässyt ultaamaan kertaakaan siinä, mikä oli aika outoa. Täytyy katsoa, kun saa vähän päivitettyä, että jos toi toimisi vähän paremmin sitten, niin saataisiin sitten vähän enemmän PvP-mättöä videolle. Piti semmonen juttu vielä sanoa tähän näin, että Ditto ja Shedinia on bännätty kokonaan pois PvP:stä. Ja sen verran, että kun sä teet noin trainer battleen, niin sä saat 1 battleista rewardin per päivä. Ja sitten kun teet PvP:t, niin 3 rewardia per päivä. Kannattaa tosiaan se 3 PvP-ottelua sitten mättää, jos vaan suinkin kykenee. Sen voi tehdä samaa ihmistä vastaan ja sieltä voi saada sen Sinnohstonen. Toinen rewardi, mitä sä saat, niin on Dusty. Ehkä kaikki haluu niitä Sinnohstoneja. Ja mä toivon, että mä saisin nyt sitten lisää vielä noita Sinnohstoneja noista PvP-mätöistä. Me pitäis ottaa 1 evolvi vielä tälle videolle. Me saadaan 1 uusi Monni Pokedexiin, mutta mä en vielä oo päättänyt, että kumpi se on. Kumman mä nyt vedän? Ehkä mä teen tän eka. Mä olisin voinut tehdä 6 signin tässä, mutta ei oo vielä sen hetki. Elektrivire täältä näin, ja tää on 96 IV, ja mä oon joskus vuonna nakki poverupannut tätä. Joskus silloin, kun mä oon tän saanut 2016 vuonna. Tää on varmaan yksi mun ensimmäisistä elektrabutseista. Mä oon vielä säästänyt tän, ja sit myöhemmin mä oon huomannut, että tää on ollut 96, että ihan hyvä, että ollaan silloin just tää säästetty sitten. Mä en silloin aluksi edes kiinnittänyt mitään huomioon noihin IV:siin. 2407 CP, ja tääkin voisi olla nyt semmonen potentiaalinen PvP-monni. Ja kuten te nyt huomaatte, mulla on low kick, wild charge, ja tuo lukee, että new attack. Sä pystyt ostaa Pokemoneille nyt uusia iskuja, vähän niinku PvP:t varten sitten. Ja kun sä ostat sen kerran, niin se on sillä aina. Se ei sieltä mihinkään sitten häviä, ja aika iso hinta sillä on. 75 000 dustia, 75 karkkia. Mä laitan teille tähän semmosen listan, mistä te näette, että paljon suurin piirtein joku Pokemoni vie sitä dustia. Elikkä sellaiset monnit, minkä tarvii kävellä 1 kilsan, vaatii 25 karkkia, 10 000 dustia, että voitte ostaa niillä uuden iskun. Semmoset monnit, minkä teidän pitää kävellä 3 kilsaa, tarvii 50 karkkia ja 50 000 dustia. Ja semmoset, minkä teidän pitää kävellä 5 kilsaa, tarvii 75 000 dustia ja 75 karkkia. Sitten legendarut, ja te tarvitte 100 000 dustia ja 100 karkkeja, että voitte ostaa sille uuden iskun. Elikkä nyt vaan hopi sitten kerää karkkeja ja dustia. Taas alkaa semmonen tolkuton farmaaminen, että jos haluatte alkaa vaihtelee noita iskui heti, kannattaa ehkä pikkasen aikaa venailla ja katsoa, että mitä täällä tapahtuu. Ja sitten sen jälkeen vasta alkaa vaihtelee noita, että ei ihan heti ensimmäisenä lähde vaihtamaan niitä.
Mutta ei tässä mitään, meikäläinen kiittää, kuittaa. Me nähdään taas seuraavien videoiden merkeissä sitten. Se on moro!